Asiat saattaa kuumottaa, siihen auttaa terapia, tanssiterapia. Me and you.
Kiitos. Jos ei tanssiterapia auta, niin aina voi lähteä fantasioimaan kaikenlaista asioista. Muun muassa taustanauhan päälle laulamisesta. Totta kai. Tämä on nauhafantasia. Kiitos. Voimme fantasioida kaikenlaista muistakin asioista kuin taustanauhahommista, muun muassa makiossa vartaloista. Niitä näyttää täällä tänäänkin löytyvän aika lailla. Makian vartalo. Thank you.
Kiitoksia. Makioita varten löytyy myöskin ulkoavaruuden puolelta. Siellä ne voivat ottaa myös tämmöisiä kissamaisia muotoja. Tämä on Kyberkissa. Kiitos.
nyt on sen verran kuuma meininki, että joutuu ottamaan hieman ja lua. Niin tässä alkaa pikkuhiljaa olla pikkasen naamat. Niin, ootteks tekin naamat? Ketkä on naamat? Ollaan naamat. Ah!
Kiitoksia, hyvä yleisö. Ilta on tullut siihen vaiheeseen, että on ottaa illan ja yön viimeinen, ei kun ensimmäinen hidas. Ensimmäinen ja viimeinen. Tämä on yö. Kiitos Kaiku, kiitos Helsinki. Kiitos ja hauskaa illa jatkoa. Oikein hauskaa illa jatkoa. Ja, hyvää yötä. Minä olen Kasko, hän on Neiti Stamberg. Kiitos. Kiitos.